se tulee? Ei kai se vaan ole myöhässä. Tai ei, seuraa hyvää. Tuoltahan se tupsuttaakin. Jaa, moi. Moi. Eikä mun pitää tulla sunkaan. Vaikka lenkille. Ei. Hyvä. Hei, kun sä oot mun veli, niin voisit se mennä kotiin. No voin. Kestipä sille pitkään. No, mä voin mennä lenkille. Voi ei, mun pitää tavata Shasha. Mä oon hirveen myöhässä. Paljonkohan kello on? 5:05. Kierre. Moi Shasha. Moi. Mikä nyt mättää? No, mun on pitänyt pitkään kertoa sulle yksi juttu. No, me muutetaan viikon päästä. Minne? Maarekadulle. Mut siinä ei jotain tunnin ajo. Niin, sori, mun olisi pitänyt kertoa tästä aikaisemmin. Sä kyllä luuseri, ois kertonut mulle aikaisemmin. Säkö oot pitänyt mua luuserina. Mä oon pitänyt sua parhaana ystävänä, mut ei tästä tuu mitään. Shasha, en mä tarkoittanut. Heippa. Munkaan kukaan paras kaveri tuo on. Mitä mä nyt teen? Mä menen vaikka tohon taloon. Ei tänne pahalta näytä. Mikäköhän paikka tämäkin on? Vai ei? Missä mä nyt olen? Ei voi olla totta. Mä päädyin katolle. Mitäköhän täällä on? Voi hitsi. Tää on tosi ylhäällä. Mites mä kapuisin? Apua! Kuulet sä jotain? Mä en kuulu mitään. Voitteko te auttaa mua? Tuolla ylhäällä. Me voidaan vaan auttaa sua, jos sä tulet meidän miljonäärijengiin. Niin, me tarvitaan muuten uutta jäsentä. Mikä miljonäärijengi? No se on yksi jengi. Mut tuu alas. En mä pääse, wow. En mä pääse. Pääsithän siellä. Niin, mutta vaivalla. Out. Niin, mikä ihmeen miljonäärijengi? No se on sellainen jengi, kun me tarvitaan vielä johtajaa sinne. Siinä teet tosi siistit jengit, jolla ei oo ystäviä, mutta se on tosi siisti jengi. Mä voin ottaa teidän johtajan vaikka. Joo, me tarvittiinkin uutta johtajaa. Aplodit uudelle johtajalle. Mahtavaa. Sun pitää pukea nämä. No noihan näyttää ihan siisteiltä. Hetki, mä menen pukeen ne. Odottakas hetki. No sen on sitten parasta äkkiä, sillä me ei kyllä odotella turhaan. Eikö niin? Sisko? Mitä? No, sanoin sulle, että me ei odotella turhaan. Eikö? Kuultko? Anteeksi, olen... Anteeksi, olenko mä
Moi tytöt. Wow, sä näytät tosi siistiltä. Aplodit! Ei enää aplodia, okei? Hyvä on. Mutta minä tehdään yksi huone, joka kuuluu aina johtajille. Joo, mutta mulla on yksi paras kaveri Charlotte. Jätä se Charlotte väliin. Se on tyhmä nimi ja muutenkin näyttää tyhmältä. Kuulostaa tyhmältä. Eikä minä tehdä se huone. Sitten me mennään syömään ja sit... No, aivan samassa voit tehdä mitä halus. Hyvä on, mennään. Tuu. Minneköhän taas pitää mennä? Se huone on tässä. Ja sitten missä? Missähän mikä huone? Tämä johtajan huone. Wow. Tosi siisti. Tää on maailman siistein huone oikeesti ikinä. Mä menen vaikka tuonne istumaan. Tai no, seisomaan. No, sanoppa muuta. Aina kun tulee johtajiksi tänne jengiin, saa sen paikan. Missä asua? Ok, mulla on aika nälkä. Joo, mennään ruokalaan. Saanko mä... No mennään nyt vaan. Ok. Hei. Meidän sydämemme ovat jo valmiita tässä. Okei. No mä käsin nämä. Näyttääpä herkulliselta. Niin ne ovatkin. Tuutko jo, Rosalie? Tullaan. Anteeksi. Kompastin matkalla. En usko nyt toiset niin hölmö. No on. En mä oo hölmö. Joo, no etkö? Hahaha. Wahahahaha. Tää on niin hauska. Hahaha. Joo, tää oli siis tosi hauska. Mutta aina sama. Nyt keskitytään, mitä me tehdään seuraavaksi. Sillä aikaa ylhäällä. Niin, kato nyt. Mitäkin on tyhmä miljonäärijengiin, jolla voittais meille. Yksi kysymys. Mikä ihmeen miljonäärijengi? Tota sekin kysy. Usko, mä näen kaiken. Joo, uskon. No mutta kuitenkin. Aina sama. Menet sä vaikka kotiin syömään, niin mä voin mennä jäädä tänne vahtimaan. Ja mä menen tästä. Heippa. Heippa. Nyt vain pohditaan. Se ei näe mitä täältä takaa. Niin, se on just ihan älyttömän hölmö. Niin. Me tiputetaan se, että noi tytöt huomaa sen. Mitä sä teet täällä? Jos sano paljastaa Jessica. Oh, sorry. Mutta kuule, me tiputetaan sut tonne alas. Alasko? Tämähän on ihan hirveän korkealla. No, sä vartsasit. En vartsanut. Vartsasit. Mä tiputin vähän liiankin aikaisin. Oho. Sä pilasit just minä aterian. Charlotte. Mä oon pahoillani. Miksi mä teinkään niin? Charlotte, mä oon nyt päättänyt ikuisesti, että meillä on enää ystäviä. Mitä sä nyt väliin? Mä just sain oikeita ystäviä, jotka ei tehnyt mulle koskaan mitään pahaa. Tai no ainakaan nyt. No sori, mun mä haluaisin ottaa selvää, koska me oltiin pareita ystäviä 2 vuotta. Nyt sä vaan lähdet. Oot sä seonnut? En ole, vaan mä oon kaunistunut ja muutenkin mä oon saa fiksumpi monta kertaa. Sä oot nerdi
dorka ja idiootti. Ja loseri. Aivan oikein, Rosalie. Maria, Rosalie, mennään. Jos sä et ansaitse mitään. Nynny, puurat naamaan. Miten sä... Mistä lähtien? Siitä on tullut tollanen idiootti. Mä kuulin ton, niin pitikin. Enemmän vielä Shesha oli mun paras ystävä, mutta nyt se alkoi olla tollanen idiootti. Mitä sillä on mua vastaan? Ihan oikeesti. Tässä on pakko kertoa veljelle. Suunnitelmamme onnistui, eikö niin? Kyllä. Ja vielä kun kerromme tuolle uudelle pomolle siitä, hän kyllä varmasti ilahtuu. No niin, sanoppa muuta. Ja muuten se uusi pomo on toi Shesha. Onko? Joo, on. Et sä oo kuullut? No joo, on kuullut. Mut kuitenkin. Se vielä tulee ilahtumaan ja siitä saadaan palkkaa. Tässä miljonääri kerrassa. Tiu.